No moi ihmiset! Mä oon pelaamassa tätä Turbo Kart Racersia jälleen kerran. Meitä on 3 pelaajaa vaan täällä. Katsotaan tuleeko tänne tarpeeksi jengiä. Mä pelaan tätä joskus aikaisin aamulla, että en tiedä yhtään, että miten paljon tänne tulee jengiä. Ai tässä on torviki. Piip piip. Mitäs tässä lukee? Ai speed boostin saa, jos XP-juttu on täynnä. Ok. Ja tässä. Niin on tuo vaan, että oikealla klikkauksella käytetään ne jutut. Mä en tiennyt, että tossa on toi speed boosti juttu. No ihmekään sitten, että mä oon ollut niin huono tässä. Joo, eli siis... Hetkinen, miten tää toimii? Shift-pohjaan. Pitää kääntyä samaa suuntaa. Okei, no se meni siinä jo mahdollisuus kokeilla. Testataan. Juu, valmiina ollaan. Ai, nyt mua tynnitään heti välittömästi. Pip, pip. Katsotaan, minkä mä saan. Voi! Mä sain jotain pelottavaa. Okei. Mä en ole ihan varma, miten tää homma toimii tuon speed boostitun kanssa. Okei. Tää on kyllä niinku... On hirveä hinku pelaa tätä Mario-peliä, kun tätä pelaa. Ei, mua menee nyt niin huonosti. Miksi me ollaan taas täällä... tässä moodissa? Juu, mennään eteenpäin. Äsken mä sain vähän boostia tuosta, mutta... Joka vieläkään ollut niin kuin pitäis. Joo, mun pitää treenata tätä kyllä. Joo. Ja tuolle heitetään vähän tulipommia niskaan. Jätkä juoksi ohi. Ei, Veeniki, mene pois edestä, Veeniki. Eteenpäin vain. Okei. Ei tule mitään. Mä en vaan oo hyvä tässä. Autopelit ei oo mun juttuni. Sitä paitsi kun noi kaikki muut vie nuo boostit aina ja nyt mä jäin pyörimään paikalleni. Ai! Kannatti ajaa siihen TNT. Totta kai kannatti. Joo. Nyt mä sain jotain, mutta ajoin banaaniin. Hei, väärä suunta. Aja. Aja. Okei. Okay. Ihme, että mä en oo viimeisenä. Joo. Position 9. Niinpä. Tiedetään. Mä oon tässä muissakin peleistä biisejä. Okei. Okay. Pitää katsoa kokin videoita, koska se on kuitenkin parempi tässä kuin minä. Se on niin kuin oikein kunnolla banaaneita. Tuossa jäi joku jumiin äsken. Mä ohitin sen. Juu. Niin päin mun pitäisi mennä. Tänne vissi. Hei, mene siitä. Mene. Noin. 8. Joo, ja tiputaan alas.
Lap 2 menossa mukavasta. Mä oon muuten jostain syystä taas täällä niinku... En ollut tässä moodissa siis. Joo. Okei. Tää on banaaneita ihan hirveesti. Miksi? En tiedä miksi. Joo. Siis miten mä voi olla näin huono? Tää on niin kuin justiin tämmöstä perussunnuntai-ajelua mulla. Nyt mä oon 7 kuitenkin. Mm-hmm. Ei aita noihin banaaneihin, kiitos. Joo. Se on jotain random jäpiä taas seisomassa. Sain miekka, mutta sitä ei ole hirveästi apua, kun mä en ole hirveän lähellä tuota pelaajaa, paitsi että olin hetken ajan. Joo. Okei. Mitä hajua, mikä boosti tääkin on, mutta mennään vähän lujempaa. TNT:tä, joka ei hirveästi auta. No speed boostit on parhaita, mutta siinä mä yleensä tuhlaan ne jumittamalla jossain kohtaa jumissa. Jumitan jumissa, hienosti sanottu oli. Joo. Tyrydydydydy. Anna joku hieno boosti. Kyllä, kiitos. Mä oon varmaan niinku viimeisenä noista, jotka tässä on vielä mukana. Blblblbl. Et jää jumiin siihen. Mene! Apua. Mitä hajua, missä mä taas oon? Iskee paniikki, kun tässä on tää aika. 10 sekuntia, ehdinkö mä maaliin? Missä on maali? Tuossa on maali! Mä ehdin maaliin! Jee! Tuleeko sieltä joku vielä mun takaa? Ei vissi. Mä olin viimeinen noista. No joo. Mä voitin mini superframin. Ok. Kiitoksia vain. Jeps. Mutta hei, kiitos kun katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!